Erittäin mukavaa, aurinkoista, upeaa ja mahtavaa perjantaipäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. On mahtava keli kyllä. Joo, siinä on sanoisinko semmoinen kohtalainen burgeri. Minä ristin tämän äijäburgeriksi. En muista mikä tämä oikea nimi oli, mutta herran jestas. Mä en muistakaan milloin mä oon viimeksi ihan grilliltä käynyt hampurilaisen ostamassa. Siitä on muuten aikaa. Todella pitkä aika. Mitäpä olette mieltä? Lähteeköhän nälkä? Mä veikkaan, että lähtee. Huhhuh. On melkoinen setti. Mistähän mä saisin hyvän pikkukuvan? Tossa noin. Tästä tulee pikkukuva. Kyllä. Juu, eilen tuossa pistin semmosen haisteluhuntin. Mä aina välillä tein sille, että todellakin laittelen haistelu 50 tai haisteluhuntin ja 60-80 senttiä tai euron laukulla. Gargaa, 100 spinniä ja ei kun suihkuun, niin tulee semmonen vähän jännittävä suihkureissu aina. On jotain mitä odottaa. Paljonko on saldo? Onko 0 vai onko 1000 euroa vai 1500 euroa? Niin. Nää euronpanoksen laittoin, 100 spinniä suihkuun, palasin suihkusta tarkistamaan saldoa, 900 jotakin 40 jotakin mitä se saldo olikaan. Elikkä todennäköisesti on vihreät, olisiko tuplana. Eikö vihreät on niinku 450 x, kun se on perusvihreät ja tuplana, eikö ne ole sitten niinku 900, jos nyt en ihan väärin muista. 900 x jotakin on tullut, tai oli tullut. Elikkä huntilla 900 euron kotiutus. Tyhmo! Kyllä. Mut joo, siinä on tosissaan tommonen äijäburgeri. Maistuiskos teille? Minä palaan tätä napsimaan kituusiin ja huuhtelen alas sitten 0,5 litran vissyvedellä. Näitä ei kyllä todellakaan usein tule syötyä. Mä en muista, varmaan tyyliin vuosi, 1,5 vuotta sitten, jotain tämmöstä, kun olen viimeksi käynyt grilliltä ihan hampurilaisen ostamassa. Jees. Minä toivottelen kaikille erittäin mukavaa viikonloppua. Jos pelailette, todella paljon onnea peleille, suuria voittoja, kotiutuksia, mahtavia bonareita ja näin päin poikkeen. Jees. Näihin upeisiin kuvinetunnelmiin. Morjentes.